leikkiin ja leikkimisestä. Kyllä pitää. Joo. Me ei hirveästi tykkää olla leikkiä leikitään. Tänään leikitään. Joskus vähän yritetään. Joo, seiso sitten siinä paikalla, niin mehän ruvetaan vähän jäätää ja katsotaan, että vähän näin. Sä voit vähän katsoa penkin sieltä sua lähtee sieltä jäädään yksi. Se saa olla, jos se pääsee oikein etänä ja vähän ottamaan. Oi, siellä olisi narupallo. Että se hauskempi. Täältä hirveästi siitä. Joo. No, mutta se on toi narupallo. Saanko kokeilla joo? Joo. No niin, just se. Mä olin ihan turhaa sanoa, että alkoi olla sitten. Se voi antaa se voittaa tästä toinen taas. Ja niin. Taas kun se vastustaa, niin se antaa voittaa. Ai, mitä taas saa tehdä tällaista tänään, kun ei saa. Mihin veisit sen? Sitten voit ottaa sen sitä pois. Huomenna ei enää liittyä keskileikkiä. Se oli vaan tänään. Pois. Sä voit vähän ottaa koiraa kainaloa ja raksuttaa sen, että ei ollut mitään hässää. Voit ja toiselta puoltakin katsoa, että se on ihan samaan näköinen. Voitko katsoa vielä tätä? Sanot, se oli niin nähty. Oliko se vähän tyyliä? Tuppa tähän. Ja pitkälti sisällä käytte lähellä sakuutta siinä, jos on kääntymässä. Saatte tulla takaisin päin siellä. Kohti kelkkaa ja ihan kelkan vierestä sitten ohi. Voita tulla tältä puolelta. Se oli sitten niin nähty. Hyvä.
Ohjaaja saa tulla. Noin. Hyvä. Siellä on vaikka käyttää. Näin. Joo, kerro kaikki. Ja voit kääntyä tulemaan tänne päin. Tuupa tänne päin vielä. Joo, ja siihen seiso. Sitten katselet jonnekin kaukaan. Ja tänne päin. Nyt mene katsomaan, tippuko se jokeen jotain hauskaa. Se oli sitten. Vähän niin kuin mun koira oli. Ei tullut mitään ylläreitä. Joo. No jos me käytetään takavaketta meidän asteikkoa, niin ne ensimmäisenä täällä on koiran toimintakyky. Miten se näitä tehtäviä, mitä tänään täällä sille esitellään, niin itsenäisesti rohkeasti ratkoo. Ja se saa siitä semmoisen arvosanan kuin +1A kohtuullinen. Jalka on kyllä jänskä, mutta sitten se lähtee jo itse kiertämään sieltä, että hei, että mitä tää oikein on. Pimeä on toinen erikoiskoe siitä asiasta. Siellä se liikkuu kanssa sinällänsä ihan jees. Se, että sen tajuaisit, että sä oot viimeisessä nurkassa, niin kestää vähän aikaa, mutta siinäkin hyvin pienet avut, niin siellä se on sun luona. Että nämä nyt ei ole sitten nämä puolustusjutkat ja semmoiset ihan välttämättä hänen ominta aluettansa, mutta ei tarvi ollakaan. No terävyys, aggressiiviset reaktiot, miten lähtee aggressiolla itsensä puolustamaan, kokee tulevansa uhatuksi aika piirreillä, silloin aika lähelle se päästää, mutta kyllä sieltä sitten tulee ihan kirosanoja ja murinaa, jotta niin toki väistää sitten viime metrillä sieltä pois, mutta kuitenkin, niin, ja mikä on kaikkein tärkeintä, niin ei, kun me ollaan taas kavereita, niin mehän ollaan kavereita, ja se on +3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Puolustushalu, miten sitten lähtee teitä porukkana puolustamaan, kun ohjaajaa kohti hyökätään, niin semmoinen pieni halu siellä kuitenkin on olemassa +1 pienistä, niin jättää enemmän sinne kohti sulle. Mutta jos nyt miettii, että tarvitsisi alkaa tällaista asiaa sille kouluttamaan, niin siellä on kuitenkin ominaisuutta, mitä pystyisi vahvistamaan, niin halutessaan te ette ehkä halua. Jeps. No taisteluhalu, halu käyttää leukoja ja lihaksia, semmoinen leikkihalu. Niin kyllä se siitäkin ihan plussan puolen arvosanaa saa +2 tämä pienempi kohtuullinen. Ja sitten loppujen lopuksi ihan syssy, kun sai luvan niin taistelemaan ja eikä siihen ihan heti kylläännykään. No hermorakenne, miten näistä jutuista kuormittuu? No normaali koiran tavoin, mutta ei mitään erityisempiä pitkiä palautusaikoja tai muita tarvita. Ja koira on ihan pitkin, niin +1A hieman rauhaton. Normaali semmoinen kaveri. Temperamentti. Oikea-aikaiset reaktiot, tämmöinen vilkkausaste, niin ne on koulutettu, että Tyyne saa olla ihan rauhassakin, mutta jos se saisi ihan vapaasti laita, niin kyllähän se vähän touhuaisi ja tohottaisi ja säätäisi, mutta vain ihan plussan puolella tämäkin +1 erittäin vilkas. Ovellakin kun ollaan, täytyy vähän tepsuttaa ja tuolta lähettää suojaa ja sieltä lähettää Tästä mä oon itse eri mieltä, mutta okei, joo. Niin, sanon, että se on ehkä treenattua, mutta niin. Joo, no voi toki olla, niin, mutta kyllä siinä semmosia aika sähköitäkin. Niin sähäkkä, joo. Semmosia. Mutta ehkä se, että se on toisaalta tällainen, että se joo. asettuu. Asettuu kyllä. Okei. No kovuus sitten, niin miten muistelee epämiellyttäisi kokemiansa asioita, no onhan sieltä muisti olemassa, mutta ei ne sitä häiritsemään jää, eli +1 hieman pehmeä. Ja luokset pääsee +2A, luokset päästävä aavistuksen pidättyväinen. Sen ensimmäisenä niin vähän katsot, sitten kyllä siihen tehoaa houkutus, että kyllä se sitten tulee rapsutettavaksi ja aika nopeasti tutustuu vieraisiin ihmisiin, että ei mitään jarruja aiheuta. Ja laukaus varmaan ei siinä muuta, kun heillä on kiinnosta vähän, että hei, saiko ne tuonne jokeen jotakin tiippumaan. 127 pinnaa plussan puolella eikä nykistellä mitään pois, tietää kaikki. Kiitoksia.